Maaperä on tärkeä ja usein unohdettu luonnonvara. Maan rakenne ja kestävyys ovat olennaisia seikkoja paitsi maan toiminnan ja sadon tuotannon kannalta, myös maatalousmaiden vesistökuormituksen näkökulmasta. Maan kuntoa ja rakennetta parantavat toimenpiteet palvelevat monipuolisia tavoitteita. Hyväkuntoisempi maa tuottaa paremman sadon ja pienentää maatalouden aiheuttamia ravinnepäästöjä vesistöihin. Maaperän rakennetutkimusta on aikaisemmin tehty pääasiassa perinteisillä epäsuorilla hydrologisilla menetelmillä. Nykyteknologia mahdollistaa epäsuorien menetelmien lisäksi maan suoran kuvantamisen. Suorassa kuvantamisessa maanäytettä kuvataan röntgensäteilyn avulla, jolloin maan huokosrakenteesta voidaan luoda kolmiulotteinen malli. Samallakin pellolla voi olla kohtia, joissa on huomattu olevan heikompi sadontuottokyky tai vaikeuksia veden imeytymisessä. Näiden ongelmien perimmäisenä syynä on usein huono maanrakenne. Nyt seistää varmaan just ongelmakohdassa. Kyllä ihan pelkästään näkyy, ihan silmilläkin näkyy, että se on, välillä on ihan satotasoero on niin, että siinä on 2 tonnia melkein satovaihtelut. Noustaan tuonne takaan olevaan harjun, niin siellä tulee, se parhaimmillaan se 2 tonnia enemmän kuin missä just tässä seistään. Tässä on hyvä, kun pöydälle saa tavaraa puinnissa. Se on niin kuin, ja sit ihanteellisena vuotena ei näy eroa. Jos on oikein sovitut kosteusolosuhteet ja kaikki, niin sitä eroa ei juuri näy. Mutta huonona vuosina se on hirmu iso se ero. Tämä on joskus aikanaan ollut kesannollakin. Tässä on ollut jotain kosteusongelmaa. Ja nyt se varsinkin viime syksykin oli, niin tässä ihan vesi seisoi tässä. Elikkä on jotain tiivistymää ja savessa. Maanäytteet otetaan pellon kohdista, joissa on todettu olevan maanrakenteen eroavaisuuksia ja niiden seurauksia, kuten satotasojen vaihtelua sekä huonoa veden imeytymistä. Näytteet pyritään ottamaan mahdollisimman häiriintymättöminä suuremman astian sisällä. Karkea näytteenotto suoritetaan kenttäolosuhteissa pellolla, josta näyte otetaan laboratorioon jatkokäsiteltäväksi. Laboratoriossa suuremmasta näytteestä erotetaan pienempi häiriintymätön näyte, joka kuvannetaan. Tavanomaisessa röntgenkuvassa otetaan vain yksi kuva, joka on 2-ulotteinen. Sillä voidaan paikantaa esimerkiksi luun murtumia. Lääketieteellisessä käytössä 3-ulotteinen kuvantaminen on ollut jo pitkään toimenpiteenä esimerkiksi hammasröntgenissä. 3-ulotteisessa kuvantamisessa kohdetta kuvataan monesta eri suunnasta. Tällöin saadaan satoja viipalekuvia, joiden avulla voidaan tarkastella maanäytettä. Aineiston avulla voidaan tutkia maan rakennetta esimerkiksi analysoimalla huokoskokojakaumia. Kuva-aineiston käsitteleminen vaatii pienissäkin näytteissä suurta laskentatehoa. Yhden näytteen kuvaamisessa syntyy lähes 2 gigatavua dataa, mikä vastaa noin 30 tuntia MP3 pakattua musiikkia. Huokosten koot sekä niiden jatkuvuus ja geometria ovat olennaisimpia asioita, kun arvioidaan maan rakenteen hyvyyttä viljelykäytössä. Pellosta otetuista maanäytteistä nähdään, että huonon rakenteen kohdassa huokoset ovat pieniä ja epäjatkuvia. Hyvässä kohdassa sen sijaan huokoset ovat suuria ja jatkuvia. Olennaisimpia asioita on siinä se maan huokoisuus. Siellä on sitä kiinteätä ainetta, mutta siellä kuuluisi olla myös huokosia kohtia. Ja siinä huokoisuudessakin olla sellaista vaihtelua, että siellä tulee olla pieniä huokosia, mutta siellä tulee olla myös suuria huokosia. Ja semmoinen sopiva kombinaatio niin kuin näistä eri huokoskoosta on se yksi olennaisin asia hyvälle maan rakenteelle, koska nämä huokoset sitten antaa mahdollisuuden aineiden liikkumiselle. Ne antaa mahdollisuuden, että vesi liikkuu, liikavesi sieltä pois, ja toisaalta, että sinne jää säilymään vettä kasvien käytettäväksi. Maan huokosrakenteeseen ja sitä kautta viljelymaan hyvyyteen
voidaan vaikuttaa erilaisilla viljelykäytännöillä. Tomografiakuvantaminen antaa ainutlaatuisen mahdollisuuden vertailla näitä käytäntöjä keskenään. Voidaan verrata huokosrakenteen ominaisuuksia sekä tiivistymistä. Ainutlaatuiseksi tomografiakuvantamisen tekee se, että näin kyetään huokosrakennetta tutkimaan suoraan ja päästään lähemmäs katsomaan maan todellista tilaa. Raskas muokkaaminen ajaa maan kauas luonnoisesta tilastaan, jollaista voidaan nähdä pitkään ihmistoiminnan ulkopuolella ollessa maassa. Luonnontilassa maassa esiintyy paljon rakennetta muodostavia eliöitä, kuten lieroja. Jatkuvalla kyntämisellä on lierojen määrään vähennettäviä vaikutuksia. Kevyt ja harva muokkaus yhdistettynä nurmiviljelyyn on osoittautunut lieroille edulliseksi. Isojen ja jatkuvien huokosten muodostajina lierot ovat ainutlaatuisia ja arvokkaita. Kastelierot tekevät maahan syvimmät ja leveimmät reiät. Osa niiden käytävistä saattaa ulottua jopa yli metrin syvyyteen. Värjätyllä vedellä voidaan tutkia veden käyttäytymistä maaperässä. Näin nähdään selvästi lierokanavan merkitys, kun tarkastellaan veden kulkeutumista kyntökerroksen alapuolella olevan tiiviin kerroksen, jankon, läpi. Tomografiakuvantaminen antaa uudenlaisen mahdollisuuden tutkia lierojen muodostamia kanavia. Kuvantamisessa päästään käytävää häiritsemättä jopa kymmenien mikrometrien tarkkuuteen. Kun kanava on kuvattu digitaaliseen muotoon, voidaan sen geometriaa ja muita ominaisuuksia tutkia tarkasti. Tämä mahdollistaa vaikkapa lierokanavan sisäisen maailman tarkastelun. Tomografiakuvantaminen on edistyksellinen tekniikka tutkia maaperän rakennetta. Sen avulla voidaan luoda kolmiulotteisia malleja maan huokosrakenteesta. Maaperä on monelta osin varsin salaperäinen maailma, ja tomografia antaa uudenlaisen mahdollisuuden kurkistaa siihen. Kolmiulotteiseen kuvantamiseen perustuvien maaperän tutkimusmenetelmien käyttö on suurelta osin vasta alkamassa. Huokosrakenteen kuvantaminen on saanut jalansijaa maaperän rakenteen tieteellisessä tutkimuksessa. Maa- ja elintarviketalouden tutkimuskeskus MTT on tässä työssä mukana yhteistyökumppaneidensa kanssa.